Hyvää sunnuntaipäivää ja Jumalan rauhaa teille. Rukoillaanko tässä vielä hetki? Hiljennytään Herran kasvojen eteen ja hiljennetään sydänkin myöskin Jumalan edessä. Taivaan Isä, minä kiitän sinua Jeesuksen nimessä. Herra, näet tämän hetken, tiedät ja tunnet sydämen, tunnet elämän, tunnet jokaisen, joka on tähän temppeliin tänä päivänä tullut. Jeesuksen nimessä minä pyydän, siunaa pyhän henkesi kautta ja läsnäolollasi. Ellet sinä ole Herra henkesi kautta täällä läsnä, niin meillä ei ole mitään. Mutta kaikki rikkaus on sinussa ja sinun pyhässä hengessä. Siksi me pyydämme tänä päivänä, anna henkesi läsnäolo, Jeesus. Herra, kiitos, että olet sitä varten tullut tänne maan päälle, että sovitit meidän syntimme ja nousit ylös kuolleista ja annoit meille toivon ja elämän ja lähetit pyhän henkesi. Kiitän sinua siitä ja kiitän siitä, että olet meidän kanssamme, kun olemme koolla, Jeesus, sinun nimessäsi. Aamen. Minun sydämelläni on täältä toista korintolaiskirjeestä 10. luvusta muutama jae, jonka luen tähän alkuun. Ja se on 3. jae ja jakeeseen 5 kuuluu näin. Vaikka me vaellammekin lihassa, emme kuitenkaan lihan mukaan sodi. Sillä meidän sota-aseemme eivät ole lihalliset, vaan ne ovat voimalliset Jumalan edessä hajottamaan maahan linnoituksia. Me hajotamme maahan järjen päätelmät ja jokaisen varustuksen, joka nostetaan Jumalan tuntemista vastaan. Ja vangitsemme jokaisen ajatuksen kuuliaiseksi Kristukselle. Tämä Raamatun paikkahan liittyy siihen, kun Paavali puolustaa asemaansa, kun hän kirjoittaa Korinton seurakunnalle ja hän tuo esille sen, että hän ei sori lihan mukaan, vaan hänen sota-aseensa ovat hengelliset. Häntähän oli syytetty siitä määrätyllä tavalla, että hän lihan mukaan näitä asioita hoitaisi, mutta Paavali sanoi, että näin ei ole, vaan hänen sota-asensa ovat hengelliset. Ajattelin, että puhun tässä nyt jotakin siitä, että kun me uskovina vaellamme, niin mehän pyrimme siihen, että me haluamme kuulla Jumalan äänen henkilökohtaisessa elämässä. Me etsimme monta kertaa, niin kuin tulee uskovan etsiäkin Jumalan johdatusta, ja Raamattuhan on siinä hyvin voimakas johdattelija, mutta me tarvitsemme myöskin tällaista yksityiskohtaista Jumalan johdatusta oman elämämme ratkaisuissa ja monissa tilanteissa. Ja silloin tarvitaan myöskin tätä sisäistä Jumalan äänen kuulemista. Mutta tälle kuulemiselle on myöskin esteet. Ja siksi aion näistä asioista puhua nyt jotakin. Ihmisen ajattelukyvyn perusta on, että hänet on luotu Jumalan kuvaksi. Ajatus elämään liittyy ensisijaisesti se, että ihmisellä on järjen tietoisuus ja se käsittää ihmisen mielen, tunteet ja tahdon. Ajatus tai ajattelu liittyy Raamatussa hyvin läheisesti sydämeen ja siinä kuvataan ihmisen sisintä, eli koko persoonaa. Se, että ihmisellä on kyky ajatella, harkita, on edellytyksenä sille, että Jumala voi meille uskovina puhua. Ja tämä on osoitettu esimerkiksi ensimmäisestä ihmisestä alkaen. Siellä sanotaan ensimmäisessä Mooseksen kirjeessä, toinen luku, jakeet 16 ja 17, kun Jumala puhui ensimmäiselle ihmisparille, hän puhui näin. Herra Jumala käski ihmistä sanoen, syö vapaasti kaikista muista paratiisin puista, mutta hyvän ja pahan tiedon puusta älä syö,
sillä sinä päivänä, jona sinä siitä syöt, pitää sinun kuolemalla kuoleman. Jumala puhui siis ensimmäiselle ihmisparille näin, koska hän oli antanut hänelle tällaisen kyvyn ajatella, tuntea ja tahtoa myöskin. Tässä Kauko toi esille, että meidän järjellinen Jumalan palveluksemme on antaa ruumiimme eläväksi, pyhäksi, uuriksi Jumalalle. Tämäkin perustuu ihmisen ajatteluun, harkintakykyyn, antaako hän Jumalalle ruumiinsa eläväksi, uuriksi. Ja tähän myöskin kiusaaja vetosi. Se on kirjoitettu ensimmäisessä Mooseksen kirjassa 3. luvussa. Onko Jumala todellakin sanonut, älkää syökö kaikista paratiisin puista? Juuri tähän ajattelukykyyn ja harkintaan sieluvihollinenkin heitti tällaisen ajatuksen. Ja sieluvihollisen äänen kuuleminen sai tilaa ensimmäisen ihmisparin mielessä, ja he lankesivat syntiin, eli tottelemattomuuteen. Ja sen seurauksena ihmissydämen ajatukset ja aivoitukset tulivat pahaksi. Paavali kirjoittaa siellä ensimmäisessä korintolaiskirjeessä jakeessa 21, että ihminen lankesi pois Jumalan tuntemiseen, ja sen tuntomerkkeinä ovat turhistuneet ajatukset ja pimentynyt sydän. Tämän tilan perimmäinen syy on sieluvihollisen ajatuksissa, joilla se yrittää pettää myöskin uskovia. Siksi Paavali kirjoittaa muun muassa anteeksi antamuksesta 2. korintolaiskirjeessä, luvussa 2 ja jakeessa 10, ja jatkaa sitten jakeessa 11 näin. Ettei saatana pääsisi meistä voitolle, sillä hänen juonensa eivät ole meille tuntemattomat. Tätä Paavali painotti hyvin paljon, ettei sieluvihollinen pääsisi uskovista voitolle. Kun sieluvihollinen puhuu, hän puhuu sinun ja minun ajatusmaailmaan ja yrittää vaikuttaa meidän tahtoelämäämme ja meidän ratkaisuumme ja tunteisiin. Ja koska uskovilla on lihan ja hengen välinen taistelu, silloin tarvitaan nimenomaan näitä hengellisiä aseita, joista Paavali tässä kirjoittaa, voidakseen hajottaa Jumalan vastaiset ajatusrakennelmat ja vangita ajatukset kuuliaiseksi Jumalalle, jotta voimme Jumalan äänen kuulla, ja täytyy hajottaa sitten maahan ne varustukset, jotka estää sen. Otan nyt tähän vähän historiallista taustaa. Ja Paavalihan käytti tässä tuttua tilannetta ja vertauskuvana tässä tekstissä sen ajan kaupunkeja. Ne suojautuivat aina vihollisen hyökkäyksiltä ja tarvitsivat puolustusjärjestelmät. Ensisijaisessa tärkeässä asemassa oli muuri, joka esti vihollisjoukkojen tunkeutumisen kaupunkiin ja palveli näin tärkeässä roolissa myös puolustussodassa. Ja toinen asia, että vartijoiden piti olla tällä muurilla jatkuvasti valppaana vartiopaikallaan. Ja kolmas asia oli sitten, että kaupungissa tuli olla näiden muurien yhteydessä tai takana korkeita torneja, että sisäpuolta voitiin nähdä tuon muurin ylitse, ja hyökkäyksen alkaessa sitten sotapäälliköt voivat ohjata sitten näitä sotilaita ja näitä joukkoja näiden tornien suojassa. Mutta nyt ei ole kysymys kaupungeista, vaan meidän mielestämme ja niistä esteistä, jotka estävät siis Jumalan äänen kuulemisen. Ja niin kuin sanoin, niin meidän kuulemisen esteitä ovat ensinnäkin mielemme linnoitukset, muuri, eli ennakkoluulot. Toinen asia on sitten järjen päätelmät, eli ne vartijat, jotka ovat siellä muurilla. Kolmas asia, mielemme varustukset, tornit, eli ylpeys. Nämä kolme asiaa on, jotka estävät meitä kuulemasta Jumalan ääntä. Mennäänpä nyt tähän mielemme linnoitukset, eli muuri, joka on ennakkoluulo. Kun Jumalan henki puhuu sinulle ja minulle ja viestittää meille Jumalan tahtoa tavalla tai toisella, hän törmää usein meidän muuriimme, eli kielteiseen asenteeseen, ennakkoluuloon. On omaksuttu määrätty asenne,
ja sitä ei haluta tarkastella eikä muuttaakaan kenties. Ja tällaiset asenteet ovat Jumalan puheelle esteenä. Ja tällaiset tulisi kuitenkin hajottaa maahan. Meillä kaikilla on omat linnoituksemme. Otan nyt yhden esimerkin aivan arkipäivän elämästä. Ajatellaan vaikka ruokailu. Voi olla, että jokin ruoka on sellainen, jota emme ole koskaan kenties maistaneet. Mutta kun me katsomme sitä, meille syntyy ennakkoasenne, eli ennakkoluulo tätä ruokaa kohtaan. Ja se ennakkoluulo, eli asenne, se pysyy niin kauan ennen kuin me maistamme tätä ruokaa. Ja maistamisen jälkeen me itse kukin päättelemme siitä, onko se hyvä vai paha. Mutta joka tapauksessa se poistaa sen meidän ennakkoluulomme, jos se on turha sitä ruokaa kohtaan. Näin myös Pietarilla, apostoli Pietarilla oli omat ennakkoluulonsa ja asenteensa, jotka täytyi hajottaa maahan. Ja sen tähden minä luen tältä apostolin tekojen 10. luvusta. Tässä on nyt siitä kertomus tästä Korneliuksesta, joka pyysi Pietaria tulemaan sitten hänen kotinsa, kun Jumala enkeli hänelle ilmestyi ja käski Pietarin noutaa hänen luokseen. Minä luen täältä 9. jakeesta apostolin tekojen 10. luvusta aina tuonne jakeeseen 15, joka kuuluu seuraavasti. Ja seuraavana päivänä, kun he olivat matkalla ja lähestyivät kaupunkia, nousi Pietari noin 6. hetken vaiheella katolle rukoilemaan. Ja hänen tuli nälkä, ja hän halusi ruokaa. Mutta sitä valmistaessa hän joutui hurmoksiin. Ja hän näki taivaan avoinna ja tulevan alas astian, ikään kuin suuren liinavaatteen, joka 4 kulmasta laskettiin maahan. Ja siinä oli kaikkinaisia maan nelijalkaisia ja matelijoita ja taivaan lintuja. Ja tuli ääni, joka sanoi hänelle, nouse Pietari, teurasta ja syö. Mutta Pietari sanoi, en suinkaan Herra, sillä en minä ole ikinä syönyt mitään epäpyhää enkä saastaista. Ja taas ääni sanoi hänelle toistamiseen, minkä Jumala on puhdistanut, sitä älä sinä sano epäpyhäksi. Jumala kieltää näyssä Pietaria pitämästä ei-juutalaisia eli pakanoita saastaisina. Pietarin asenteet olivat kielteisiä ei-juutalaisia kohtaan, johtuen hänen juutalaisesta elämäntaustastaan. Ja tämä asennehan tulee hyvin selvästi näkyviin tässä lukemassani Raamatun paikassa, kun jakeessa 14 hän sanoo näin, en suinkaan Herra, sillä en minä ole ikinä syönyt mitään epäpyhää enkä saastaista. Hän juutalaisena miehenä oli omaksunut hyvin voimakkaasti tämän Mooseksen lain. Ja siksi hän oli omaksunut myöskin tämän elämäntavan. Ja juutalaisten mielestä oli pahinta se, että juutalainen kävi pakanain talossa aterioimassa hänen kanssaan. Ja niinpä Pietari sanoikin tullessaan Korneliuksen kotiin, hän sanoi näin, apostolinteot 10.28. Te tiedätte, että on luvatonta juutalaisen miehen seurustella vierasheimoisten kanssa tai mennä hänen tykönsä. Ja tästä juutalaiset syyttivät sitten Pietaria Jerusalemissa, apostolin teko 11.3. Sinä olet käynyt ympäri leikkaamattomien miesten luona ja syönyt heidän kanssaan. Ateriayhteys merkitsee itämailla myös hengen yhteyttä ja henkilökohtaista ystävyyttä. Sillä on paljon suurempi merkitys kuin meillä täällä Suomessa. Ja koska Pietarin asenteet olivat näin kielteiset, Jumala halusi näyn kautta puhua ja hajottaa maahan Pietarin ennakkoasenteen, eli muurin ja sen linnoituksen, jotta hän voisi puhua hänelle tästä tehtävästä, ettei Jumalan puhe törmäisi tähän muuriin nimeltä ennakkoasenne ei juutalaisia kohtaan. Näitä ennakkoasenteitahan meillä voi olla monenlaisia. Mutta minä otan nyt yhden esimerkin, johon me törmäämme uskovinakin täällä Suomessa, kun olemme,
Ja kun katsomme tätä hengellistä kenttää ja suomalaista, sanotaan uskonnollista maailmaa, niin sehän muodostuu hyvin paljon sellaista määrätystä väärästä opetuksesta, joka luo hyvin voimakkaan ennakkoasenteen ihmisten mieleen. Ja tässä on jotakin samankaltaisuutta, en nyt sano, että se on yksi yhteen, mutta jotakin samankaltaisuutta, kun ajatellaan tätä juutalaisten asennetta pakanoita kohtaan, ei juutalaisia kohtaan siis. Siinä on jonkin verran samankaltaisuutta. Tämä on sellainen asia kuin ajatellaan nyt vaikka lapsikastetta. Tämä on luterilaisen kasvatuksen tulos tässä yhteiskunnassa ja sen yleinen hyväksyminen, vaikka se ei ole raamatullinen kaste. Toinen asia, millä on hyvin suuri merkitys tässä yhteiskunnassa meillä Suomessa, on kirkon jäsenyys. Se on hyvin voimakas asenne tänä päivänä ja vaikuttaa voimakkaasti siis mielipiteeseen. Arvostetaan kirkon jäsenyyttä. Ja myöskin sillä tavoin myöskin sen opetuksia, vaikka ne eivät olisi raamatussa. Ihmiset ovat tänä päivänä hyvin voimakkaasti monetkin kiinni kirkon opetuksissa ja kirkon jäsenyydessä, vaikka he eivät ymmärrä näitä opetuksia raamatun pohjalta. Kun joskus keskustelee ihmisten kanssa, niin lapsikaste ja kirkon jäsenyys on heille oman tunnon kysymys. Meillä jokaisella on oma tunto, joka täytyisi Jumalan sanan saada muokata ilman mitään ennakkoasenteita oikeaan suhteeseen Jumalan kanssa. Ja nyt tämä oma tunto on muokattu tällaisella kasvatuksessa, siis luterilaisen kasvatuksen kautta lapsesta hautaan saakka. Ja kun sitä opetetaan pienestä lapsesta lähtien, totta kai ihminen sen omaksuu. Ja se on hyvin syvästi hänen sielussaan, ei hänen hengessään. Heidän oma tuntonsa, eli sydämensä, on silloin kuuro, eikä halua kuulla Jumalan ääntä, joka tulee Jumalan sanasta, ja Pyhä Henki haluaisi viedä elämässään eteenpäin. On tullut linnoitus, ennakkoasenne, jota ei haluta oikealla tavalla tarkastella raamatun pohjalta ja Jumalan edessä. Ja tällainen väärä istutus, joka on istutettu sinne, se täytyy repiä juurinen pois, että Jumala voi todella siunata elämän. Jeesus sanoi näin, Matteus 15 ja 13. Jokainen istutus, jota minun taivaallinen isäni ei ole istuttanut, on juurineen revittävä pois. Ja tämä kasvatus, mikä annetaan lapsikasteen armosta, se on revittävä juurineen pois, että Jumala voi siunata elämää. Tämä on, kuulkaa ystävät, totuus. Ei se ole raamatullinen ja ei kirkko ole mikään seurakunta. Se on laitos, joka on mennyt hyvin kauaksi Jumalasta. Kun me seuraamme ja olemme rehellisiä, niin näin on. Ja ei mikään herätysliike koskaan, jos se menettää sellaisen luottamuksen Jumalaan ja lyö laimin Jumalan sanaa. Pikkuhiljaa Pyhä Henki väistyy ja sellainen herätysliikekin jää yksin ja se kuolee. Täytyy olla elävä yhteys Jeesukseen Kristukseen, joka tuo elämän sinne seurakunnan keskuuteen. Joka ikinen puhuja, joka tänne tulee, ja jos hänellä ei ole Pyhän Hengen voitelua, hän seisoo yksin oman onnensa nojassa ja varassa. Siksi se vetää joka kerran sellaiselle aralle paikalle, että Herra, oletko minun kanssani henkesi kautta vai jäänkö minä yksin? Mutta sinä olet luvannut olla omiesi kanssa, kun olemme kokoontuneet Jeesuksen nimessä taivaan Isä. Ja siihen me turvaamme. Ja tämä herätysliike, helluntaiherätys, jos se menettää tämän tuoreuden, se menettää kaiken.
Ja sen tähden me tarvitaan niitä, jotka ehyellä sydämellä huutaa Herran puoleen tänäkin päivänä ja pyytää, Herra ilmesty minulle, siis minulle, että minulla olisi tuota Jumalan hengen voimaa ja minä olisin elämässä uskossa myöskin tänä aikana, joka on vaikea aika. Ja jos meillä on ennakkoasenteita, niin meidän tulee Jeesuksen nimessä ja hänen edessään murtaa nämä ennakkoluulot ja hajottaa ne maahan, että me saamme siunauksen. Jokainen ratkaisee tämän omalla kohdallaan, niin minä kuin sinäkin. Toinen ei voi ratkaista toisen elämän asioita, vaan hän on itse vastuussa Jumalan edessä näistä asioista. Mutta minä kehoitan tänä päivänä sinua tekemään niin, että saisit siunauksen Jumalalta. Ja jos on tähän luterilaisen harhaoppiin jäänyt kiinni, niin siitä täytyy yksinkertaisesti irtautua ja sanoa itsensä irti Jeesuksen nimessä, että pääsee oikeanlaiseen vapauteen ja voi vaeltaa vapaana Jumalan lapsena. Minä myönnän ja olen siinäkin, haluan olla rehellinen, kyllä siellä on uskovia luterilaisessa kirkossa. Mutta minä näen tehtäväkseni sen, ei tukea heitä luterilaisen kirkkoon, vaan kutsua heitä ulos siihen täyteen vapauteen, johon Kristus haluaa heitä johdattaa. Ja johdattaa heitä sellaiseen seurakuntaan, joka on raamatullinen seurakunta. Siihen minä pyrin. En minä halua heitä sinne tukea, vaan koko siunaukseen, että he pääsisivät elämässä. Tämä on yksi ennakkoasenne tässä yhteiskunnassa, jossa me elämme ja josta meidänkin täytyy siis varoa ja tehdä parannusta, jos siihen on aihetta. Kun tulin itse uskoon, minulla ei ollut tässä suhteessa ennakkoasenteita ja kiitän siitä Jumalaa, että minulla ei ollut. Se oli hyvin yksinkertaista. Kun tulin uskoon, menin uskovien kasteelle. Menin kirkkoherran virastoon ja sanoin, että nyt tällä päivämäärällä minä eroan kirkosta ja se asia oli sillä selvä. Mulle sanottiin, että menee vielä ensi vuoden verot, koska yhden päivän myöhästyn, minusta ne ei saa mennä ne verot, mutta tänä päivänä minä lähden tästä laitoksesta. Se oli hyvin yksinkertaista ja suoraa. Ja näin täytyy tehdä, jotta siitä pääsee pois. Ja toinen asia, jossa voi myöskin olla ennakkoasenteita, on pyhän hengen kaste. Jos on kielteinen asenne, ei haluta etsiä sitä, mikä antaa voiman palvelustyöhön, eli pyhän hengen kastetta, silloin on huonosti asiat. Ja näin jäädään ilman tätä siunausta. Kun Jeesus aloitti julkisen toimintansa, hänet voideltiin pyhällä hengellä, kun hän meni kasteelle Jordanilla. Ja Johannes kastaja kastoi hänet. Ja pyhä henki tuli kyyhkysen muodossa hänen päällensä. Ja nyt kun Pietari puhuu täällä Korneliuksen kodissa apostolien tekoin 10:32, hän sanoo näin. Te tiedätte, kuinka Jumala pyhällä hengellä ja voimella oli voidellut Jeesuksen nasarettilaisen. Jeesus tarvitsi tuota pyhän hengen voimaa ja hän teki tunnustekoja ja ihmeitä. Niin miksi emmekö me tarvitsisi tätä voimaa? Eikö meidän tule janota tätä voimaa? Minä olen ihan rehellisesti sanottunut huolestunut tänä päivänä helluntai-seurakuntien tilasta siinä mielessä, että nostetaan tällainen oppineisuus jalustalle ja se merkitsee tänä päivänä kaikkea. Ja kuitenkaan se, kun ei ole mitään. Ei mitään. Seurakunnassa tarvitaan niitä, jotka ovat pyhällä hengellä kastettuja ja täytettyjä uskovia, ja että he armoituksen mukaan saavat siellä tilaa toimia ja tehdä, minkä Jumala on heille antanut. Meidän elämämme ja toimintamme seurakunnan keskuudessa ei perustu mihinkään oppineisuuteen eikä teologiseen viisauteen, vaan nimenomaan siihen, että onko sinulla ja minulla pyhän hengen antama armoitus. Jos on teologian tohtori, sanotaan näin, hän tulee johonkin pastorin tehtäviin.
Ja hänellä ei ole pyhän hengen voimaa, hän on väärässä paikassa. Täytyy mennä niin päin, että hänet täytyy olla varustettu pyhällä hengellä ja sen jälkeen tulee sitten opiskelut ja muut siihen lisänä, jos tulee. Muuten se työ on turhaa. Ja missä sinä teetkin työtä, niin rukoile sitä, että sinä olisit pyhällä hengellä täytetty ihminen, että sinä voisit tuoda sitä valoa esille, jonka Herra sinulle haluaa antaa. Jos meillä on ennakkoluuloja tätä pyhän hengen kastetta kohtaan, niin nämä linnoitukset pitäisi hajottaa maahan, että Herra voisi meitä siunata. Minulla itselläni ei ollut tässäkään suhteessa ennakkoluuloja, kun minä polvistuin uskoon tultuani, mutta kuulin kielillä puhuttavan siinä vieressä. Olen tämän kertonut, mutta siinä syntyi ennakkoluuloja, kun hän vieressä oleva alkoi puhua kielillä. Ja minä ajattelin, että tähän seurakuntaan en sitten koskaan enää tule. Että tämä on niin outoa tämä homma. Mutta siinä kun sillä tavoin ajattelin, niin pyhä henki laskeutuu minun ylle. Ja minä aloin yhtäkkiä puhua uusin kielin ja näin myöskin näyn Jumalan maailmoista. Ja siinä hajotettiin minun ennakkoluulot maahan. Ne meni kerralla maahan. Ei ollut mitään ennakkoluuloja, vaan se käsitys, että mulle tapahtui sama, mikä tapahtui tässä vieressä olevan. Ja minä ymmärsin ja tiesin, että tämä on Jumalasta. Hänen läsnäolonsa oli niin voimakas, että minä tiesin, että tämä ei tule mistään muusta kuin Jumalasta. Sellainen väkevä rakkauden voima ja sitten näin myöskin tuonne, mikä tulee taivaasta. Sitä en halua sen enempää kertoa. Se on vain minun ja Jumalan välinen asia. Eli me tarvitaan sitä asennetta, kun puhutaan Jumalan tuntemisesta, että me hajotamme niin minä kuin sinä maahan ennakkoluulot, asenteet, ne muurit. Toinen asia, järjen päätelmät, eli mielemme vartijat. Ennakkoasenteiden lisäksi meillä on luonnollinen, inhimillinen ajattelu, joka antaa muurille ja ennakkoasenteille lisävahvuutta. Inhimillisellä ihmisellä on eräänlainen puolustusmekanismi. Verukkeiden keksiminen ja muut sille ajatusmaailman tyypilliset ajattelumallit. Kun Jumala pyrkii meille puhumaan, niin meidän luonnollinen puolustusmekanismi alkaa toimia, eli mielemme vartijat. Järjen päätelmät vartioivat, ettei Herran ääni pääsisi meidän mieleemme. Tämä selittää sen, miksi niin usein käydään valtavaa taistelua ihmisen sisäisessä maailmassa, kun Jumala puhuu jostakin asiasta ja sitä ei voi järjellä ymmärtää. Ja silloin on taistelukenttä täällä. Mikä on nyt Jumalan tahto? Miten tässä tulisi edetä? Meidän järjen päätelmät toimivat tällä tavoin, mutta Jumala haluaa, että ne hajoitetaan maahan, jos ne ovat Jumalan tuntemista vastaan. Me voimme käyttää ja meidän tulee käyttää ymmärrystä, kun se ei ole Jumalan tuntemista ja hänen äänensä kuulemista vastaan. Tästähän on kysymys. Totta kai meidän tulee käyttää omaa ymmärrystämme ja täytyy muistaa, kun me hengellisesti kasvamme, niin myöskin uskon kautta me myöskin alamme ymmärtää näitä asioita. Ei se tämä tarkoita sitä, että me jäämme hengellisesti alaikäiseksi, että meitä viskellään kaiken maailman opin tuulissa. Ei se sitä tarkoita. Kyllä meidän ymmärryksemme kasvaa sitä mukaan, kun Jumalan henki saa meissä tilaa. Mutta minä puhun nyt tästä, jos nostetaan tämä järki Jumalan tuntemista ja hänen äänensä kuulemista vastaan. Otan nyt omia esimerkkejä, joita olen varmasti aikaisemminkin puhunut. Kun erään kerran tulin kokouksesta kotia ja oli joulun aika ja yhtä äkkiä kuulin sisimmässäni äänen, että mene sinne. Ja minä ajattelin, että eihän hyvänä aika, että enhän minä nyt jouluna lähde jonnekin, enkä ole missään yhteydessä ollut.
Ja ajoin eteenpäin ja kotiin ja yhä edelleen se toisti, että mene sinne. Ja se oli niin voimakas että se ääni, että minun täytyy autolla pysähtyä. Ja minä rukoilin siinä, että miten tämä on Jumala selitettävissä. Onko tämä minusta vai onko tämä sinusta? Ja minä sitten tulin siihen tulokseen, että no minä ajan sinne ja minä varovasti tutkin asiaa, että jos se on omasta itsestäni, niin minä puhun jotakin ja lähden pois. Ja niin minä menin sinne taloon ja koputtelin ovelle ja siellähän oli kotona asukkaat. Ja samassa hetkessä kun avasin oven, niin mulle sanottiin, että tämä talon isäntä on sairaana. Silloin heti minä ymmärsin, miksi Jumala oli minulle näin puhunut. Ja niin me rukoilimme siinä yhdessä ja tämä mies nousi sairasvuoteelta sitten siihen kahvipöytään. Toinen tapaus, missä minä en ollut Jumalan äänelle kuulijainen, oli sellainen hetki. Kun me olimme rukouskokouksessa ja Jumala sanoi, että puhu sille naapurille, että hän tekee parannuksen, sillä hän pian sairastuu. Ja minä ajattelin, että ei voi, en minä voi mennä hyvänen aika, että minut tunnetaan uskovana ja nyt jos minä tällä tavoin puhun, niin minut leimataan pelottelijaksi, että minä toisten kotiin menen ja minä pelottelen sitten ihmisiä tällaisilla asioilla. No, minä vaiensin sen äänen. Ja seuraava päivä tuli ja minä näin, miten ambulanssi meni siihen naapuritaloon ja haki tämän miehen sairaalaan. Minä tulin syvästi murheelliseksi Jumalan edessä siitä, että minä järjelläni päättelin, enkä ollut kuulijainen Jumalan äänelle, vaan annoin tämän tapahtua. Minulla oli vartijat, jotka sammuttivat sen Jumalan äänen kokonaan ja vaimensivat sen. Tämän tähden, jos järki hallitsee meitä näissä asioissa liian paljon, niin me menetämme hyvin suuria siunauksia elämässämme, mihin Jumala haluaisi meitä johdattaa. Nyt menen takaisin Pietariin. Kun Pietarin ennakkoasenteita Jumala oli murtanut näyn kautta, alkoi hän puhua Pietarille näin, apostolin tekoin 10, minä luen tuonne jakeesta 17 jakeeseen 21. Ja kun Pietari oli epätietoinen siitä, mitä hänen näkemänsä näkyy mahtoi merkitä, niin katso ne miehet, jotka Kornelius oli lähettänyt, ja jotka olivat kyselemässä löytäneet Simonin talon, seisoivat portilla, ja tiedustelivat kuuluvalla äänellä, majailiko siellä Simon, jota Pietariksi kutsuttiin. Kun Pietari yhä mietti tuota näkyä, sanoi henki hänelle, katso, kaksi miestä etsii sinua, niin nouse nyt, astu alas ja mene arvelematta heidän kanssaan, sillä minä olen heidät lähettänyt. Niin Pietari meni alas miesten tykö ja sanoi, katso, minä olen se, jota te etsitte, mitä varten te olette tulleet. Tässä käy esille, että Pietari oli epätietoinen tästä asiasta, vaikka hänelle oli näky näytetty. Ja tässä hetkessä Pyhä Henki puhui hänelle tässä jakeessa 20 näin, että mene arvelematta hänen kanssaan, sillä minä olen heidät lähettänyt. Sanat mene arvelematta, ymmärrän näin, että ne tarkoittavat, vaikka et ymmärrä järjelläsi, niin tee kuitenkin niin kuin minä olen sanonut. Ja Pietari oli kuulijainen ja myöhemmin hän jo ymmärsi myöskin järjellään nämä asiat, kun näki, mitä tapahtui siinä tilanteessa, kun hän meni Korneliuksen kotiin. Kun me emme aina ymmärrä Jumalan johdatusta, niin Jumala antaa kuitenkin myöhemmin meidän viiveellä ymmärtää nämä asiat, kun me olemme kuulijaisia. Kun uskon kautta lähdemme liikkeelle, niin asiat selkiintyy. Ei Jumala halua, niin kuin olen sanonut, että laitamme ymmärryksen kokonaan hyllylle ja lähdemme kaikenlaiseen hengelliseen hullutukseen. Ei se sitä tarkoita. Kyllä meidän, niin kuin sanoin, tulee olla terve myöskin hengellinen kontrolli, mutta sen tulee olla
tai tulisi toimia Jumalan pyhän hengen, pyhälle hengelle alaisena ja pyhän hengen alaisena ja kuulla hänen ääntänsä. Eli meidän tulee myöskin järjen päätelmät hajottaa maahan, jos ne on Jumalan äänen tuntemista vastaan. Kolmas asia. Mielemme varustukset, tornit, eli ylpeys. Ennakkoasenteiden ja järjen päätelmien lisäksi tämä varustus vahvistaa luonnollista meidän puolustusmekanismia sisältä käsi. Kyseessä on korkealle korotettu torni, eli ylpeys. Ja ylpeys tuo mukanaan sellaisen asenteen. Olen tullut hyvin toimeen tähänkin asti omillani ja näillä, mitä minulla on. En minä tarvitse mitään. Näillä voi mennä eteenpäin. Ei tarvita mitään lisää. Ja se tuo sitten myöskin mukanaan sellaiset asiat kuin väittelyn, kaikki tietävän asenteen, itsepäisyyden ja tästä syystä Jumalan ääni monesti estyy. Ne on niitä varustuksia, jotka nostetaan Jumalan tuntemista vastaan. Ja ylpeys on se, joka estää. Tämä varustus on vahva varsinkin silloin, kun ihminen on sellainen itsensä luottava, jopa kunnianhimoinen. Ja jos se kunnianhimo saa hyvin paljon valtaa minussa ja sinussa, niin se tuo tämän asen. Se tuo ylpeyden. Ihminen on hyvin altis ylpeyden synnille. Siksi Raamattu varoittaa monta kertaa ylpeydestä. Sillä Pietarin kirjeessä kirjoitetaan, että se Jumala on ylpeitä vastaan, mutta nöyrille hän antaa armon. Siksi myöskin meidän rukoukseen tulee kuulua se, Herra varjele minun sydämeni, etten minä ylpistyisi. Meidän täytyy hajottaa maahan ennakkoasenteet, järjenpäätelmät ja lisäksi myös tämä varustusylpeys. Pietarin täytyy nöyrtyä, juutalaisen elämän asenteen täytyy hajota maahan kokonaan, mikä hänellä oli aikaisemmin ollut. Ja siihen hän kuului syvä tietoisuus juutalaisuudesta. Ylpeys siitä, että heillä juutalaisina Jumalan kansana on erityisasema ja jopa oma kulttuuri. Nyt Pietarin täytyi mennä Korneliuksen kotiin tietoisena siitä, että nämä ei-juutalaiset pakanat ovat samanarvoisia Jumalan edessä kuin he juutalaisina. Ja tämä oli suuri muutos Pietarin elämässä, jonka hän joutui kokemaan siinä hetkessä. Siellä kaivettiin aivan pohjamuria myöten ne väärät istutukset pois, niin kuin Jumala oli Pietarille puhunut, minkä Jumala on puhdistanut, älä sitä sano epäpyhäksi. Pietari omaksui tämän. Hänen omat linnoituksensa olivat nyt maassa. Hän oli altis ja avoin Jumalan johdatukselle. Omat linnoitukset oli purettu, kun hän meni Korneliuksen luokse. Ja hän sanoikin näin, apostolin tekojen 10. luku ja 28. Nyt minä totisesti käsitän, ettei Jumala katso henkilöön, vaan jokaisessa kansassa se, joka häntä pelkää ja tekee vanhurskautta, on hänelle otollinen. Nyt minä käsitän. Tämä voisi suomentaa näin. Nyt minä käsitän koko Jumalan johdatuksen siitä näystä, jonka sinä minulle annoit. Ja kun nämä miehet tulivat minun luokseni, nyt minä tämän kaiken vasta käsitän. Nyt oli Pietari niin kuin ajan tasalla järjellisestikin hän ymmärsi tämän kaiken. Mutta kaikki nämä asenteet oli maahan hajotettu. Sitten hän sai nähdä siunauksen. Hän julisti evankeliumia. Korneliuksen kodissa nämä ihmiset avasivat sydämen. He pelastuivat.
Ja siinä hetkessä he täyttyivät myöskin pyhällä hengellä ja alkoivat puhua kielillä. Ja tämä oli niille seuralaisille erittäin suuri ihme, ja he hämmästyivät siitä, että tämä pyhän hengen lahja vuodatettiin näiden pakanoittenkin ylle. Heilläkin oli jopa ennakkoasenteet. Mutta Jumala todisti tällä tavoin ja antoi siunauksen siihen hetkeen, ja sitten he menivät kasteelle. Kaiken tämän Pietari sai nähdä siinä hetkessä, kun hänen ennakkoluulot, järki ja ylpeys oli murrettu maahan. Nämä mielemme varustukset estävät monesti meitä pääsemästä suurempaan Jumalan siunaukseen. Siunaukseen, jonka Jumala on varannut niille, jotka kuulevat hänen ääntänsä ja noudattavat sitä. Siksi tulee pyrkiä minun ja sinun tätä kohti, tässä maailman ajassa, jossa me elämme, tämän yhteiskunnan keskellä, siinä kylässä, kaupungissa, jossa sinä ja minä elämme. Nyt tarvitaan Jumalan valoa tänä aikana, sitä todellista valoa, joka syntyy Jumalan pyhästä hengestä ja sanan kautta. Sitä tarvitaan. En väitä, eikö täällä ole sellaisia, jotka olette alttiita siinä. Ja minä siunaan teitä, jotka olette alttiita kuulemaan Jumalan ääntä. Älä anna koskaan näiden linnoitusten sotkea sinun elämääsi. Vaan ole jatkossakin altis Herran äänen kuulemiseen. Lopuksi kysymys, jonka asetan itselleni ja meille kaikille. Olemmeko menettäneet sen lapsenomaisen luottamuksen, joka meillä joskus on kenties ollut, kun olemme uskoon tulleet? Onko meillä vielä sitä? Onko minun ja sinun vallannut ajatukset, sellaiset ajatukset ja myöskin sydämen, ja elämämme määräytyy ajallisten tavoitteiden mukaan? Nämä ajalliset, onko ne vallannut? Olenko minä ja sinä, olemmeko me päättäneet oman elämämme kohdalla asioita oman ymmärryksen ja viisauden avulla, kysymättä Herran tahtoa? Uskallanko minä ja sinä asettaa tänä päivänä luottamuksen Jeesukseen, joka haluaa antaa suuren siunauksen minulle ja sinulle ja seurakunnalle? Me odotamme herätystä ja rukoilemme. On vain yksi tie. Antautua kokonaan Jeesukselle. Antautua pyhälle hengelle. Enempää Jeesus ei meiltä vaadi. Me emme voi pelastaa sieluja. Me voimme elämällämme, sanoillamme, julistuksellamme viedä todeksi tätä Raamattua itsemme kautta. Sinä olet Raamattu nahka kansissa, siellä missä sinä kuljet omaisten naapurien keskellä, jos sinä siinä elät. Jos elämän henki sinussa vaikuttaa, niin tämä Raamattu tulee julki sinussa ja minussa. Tämän me voimme tehdä. Ja tähän Jeesus meitä kutsuu. Nämä Jeesuksen sanat ovat tarkoitettu tänäkin päivänä meille. Luukas 10 ja 21. Ja tämän luen lopuksi. Minä ylistän sinua, Isä, taivaan ja maan Herra, että olet salannut nämä viisailta ja ymmärtäväisiltä ja ilmoittanut ne lapsenmielisille. Niin, Isä, sillä näin on sinulle hyväksi näkynyt. Ja tämä koskee meidän pelastustamme ja myös uskon elämäämme. Sinä olet salannut nämä viisailta ja ymmärtäväisiltä. Minä kiitän sinua, Isä, että olet näin hyväksi nähnyt. Miksi? Koska me kaikki olemme silloin samalla viivalla.
samalla viivalla Jumalaan nähden, hänen se hengellistä siunausta ajatellen. Ei ole kysymys oppiarvoista, ei tiedostamme, ei taidostamme, sydämestämme. Siitä on kysymys. Nyt me rukoilemme. Nyt en kysy rukousaiheita teiltä. Ajattelen näin, että sinä sydämessäsi tiedät oman elämäsi. Voit rukoilla siellä nyt. Jos on pois pantavaa, laita pois. Jos on linnoituksia, voit hajottaa ne maahan tänä päivänä Jeesuksen edessä. Ei meidän tarvitse välttämättä käsiä kohottaa. Sekin on hyvä, että näin joskus teemme. Mutta tänä päivänä nyt emme tee niin. Nyt me rukoilemme. Minä kiitän sinua, taivaan Isä, tästä päivästä. Kiitän jokaisesta, joka on tähän temppeliin tullut. Kiitän sitä armosta, että olet, Herra, tullut ja pelastanut meidät ja antanut syntimme anteeksi. Minä rukoilen sinua, Jeesus. Tämä sana, jonka olen julistanut, kaikessa heikkoudessa ja puutteellisuudessa, auta niin, että siitä olisi jonkin kohdalla ja jonkun kohdalla ihan kaikkisuusarvoa. Auta niin, että se tulee avuksi arjen keskellä. Herra, minä kiitän siitä, että voin tänä päivänä siunata jokaista veljeä ja sisarta Jeesuksen nimessä. Ja tässä me kaikki olemme nyt samassa veneessä. Herra, me tunnustamme, että monta kertaa meillä on vääriä ennakkoluuloja, asenteita. Meillä on järjen päätelmiä, meillä on ylpeyttä. Mutta tässä me tunnustamme ne, Jeesus, sinulle. Me haluamme ne hajottaa maahan. Ja rukoilla sitä, että me voisimme vangita jokaisen ajatuksen Jeesus Kristus sinulle kuuliaiseksi, että sinä saisit antaa meidän elämäämme taivaallisen siunauksen ja meidän elämämme kautta muillekin läheisillemme ja muille ihmisille. Herra, suo se armo, että me voisimme täyttyä pyhällä hengellä, olla ehyellä ja vilpittömällä sydämellä sinun edessä ja alistua sinun sanasi ja henkesi alle, vei se mihin tahansa, johtipa se mihin tahansa. Herra, niin kuin sinä johdatit Pietaria, annoit hänen ymmärtää ja nähdä, Herra, sinun tahtoasi. Ja hän taipui ja nöyrtyi sinun edessä, ja hän sai nähdä suuren siunauksen elämänsä kautta tulevan. Me rukoilemme. Siunaa Jeesus meitä tällä siunauksella. Että me näemme omaisemme ja läheisemme tulevan uskoon. Ja meillä on sitä todellista valoa, ei keinotekoista valoa, vaan sitä aitoa, Jumalan hengen synnyttämää valoa, joka virtailee meidän sydämistämme ja tavoittaa ihmisten sydämet. Minä kiitän taivaan Isä, että sinä kastat vielä monia pyhällä hengellä ja valaiset heidän elämäänsä ja annat uuden alun heidän elämäänsä ja kaikki se roska, mikä on elämässä, niin minä julistan Jeesuksen nimessä ja maahanvuotaneessa veressä kaikki synnit anteeksi sinulle, joka tänä päivänä ehyellä sydämellä haluat antautua. Ja sinä saat lähteä puhtaalla sydämellä, puhtaalla mielellä. Ja ole siunattu Jeesuksen nimessä tänäkin päivänä. Ja minä kiitän siitä, että mikään ei ole sinulle mahdotonta, taivaan Isä, kun sinä Jeesuksen nimessä ilmestyt pyhässä hengessä, vaan kaikki on mahdollista ja meillä on kaikki valtias Jumala. Herra, siunaa tätä seurakuntaa ja jokaista seurakuntalaista. Siunaa vanhimpia, Herra Jeesus, ja kaukoveljää työntekijänä perheineen. Herra, me pyydämme sitä, että jokainen meistä ja heistä
voisi olla Pyhän Hengen voitelussa ja voimassa palvelustyössä ja tehtävässä, aivan siivoojasta lähtien, aivan rukoilijasta lähtien. Kaikki meistä voisi olla sinun Hengen valtaamia. Kiitos, että jäät siunaamaan tällä armolla. Aamen.